Nyt ollaan talvi Vekarassa, eli Vekara Varkkaus festivaaliviikon talviosio on menossa ja Varkauden kaupungin kirjastolla tai lasten osastolla aika lailla virkkalta tuntuu ja näyttää tapahtuma-assistentti Niina Pesonen. Mitenkä viikko on lähtenyt käyntiin? No hyvin, on lähtenyt käyntiin, että kävijöitä riittää ja meillähän on 29 eri ohjelmaa nyt talvivekarassa, niin kaikille löytyy varmasti jotakin tuota mukavaa puuhaa. Ja nyt tiistaina tässä aamukymmenen seutuun tämmöinen sarjakuvallinen kirjastosuunnistus. Sen verran sain selville, että täällä kirjastolla kierretään ja 11 eri rastia, jotka pitää niin kuin löytää. Eli mitä muuta siitä voidaanko paljastaa? No ei kannata ehkä paljastaa, että ympäri kirjastoa on niitä rasteja piiloteltu ja se kannattaa sitten käydä kurkkimassa, että missä niitä rasteja on. Ja toki sitten, jos ei jotain löydä, niin lastenosastolta voi kysyä neuvoja ja apuja, että täällä autetaan. Ja sitten osallistuu kirjapalkinnon arvontaan, kun jättää yhteystiedot sen rastilomakkeen kanssa. Tämä sarjakuvallinen kirjastosuunnistus, tämähän on koko viikon ajan. Joo, eli kirjaston aukioloaikoina niin voi käydä lastenosastolta hakemassa sen kartan ja niin koko viikon pääsee suunnistamaan. Joo, tuossa äsken tänne tultaessa, niin siellä oli tuommoisia ryhmiä päiväkodista ja sillä tavalla, eli tämä on varmasti semmoinen hyvin mieluisa, sanotaan vaihtelu lasten päiväohjelmaa, vaikka päiväkodissa. Kyllä, ja aika monesti päiväkotiryhmät käy ihan noissa muissakin ohjelmissa, mutta tämä suunnistus on varmaan helppo, koska ei ole niin aikaan sitten sidottu, kun voi tänne kirjastoon tulla muutenkin lasten kanssa lainailemaan kirjoja ja sitten suunnistaa samalla. Tämä on oikein semmoinen perinteikäs tämä kirjastosuunnistus ja aina yhtä suosittu ohjelma. Tuossa piipahdettiin tuolla alakerrassa, eli kokoustilaa se taitaa olla ihan viralliselta nimeltänsä. Ja siellä tämmöinen lauletaan ja piirretään taidehetkiä siellä. Kuvataiteilija, taidekasvattaja Satu Juutilainen, eli siellä taisi nyt olla semmoinen sanotaan pienempi porukka tämä paikka. Joo, 2-3-vuotiaita lapsukaisia ja sitten meillä on päivällä vähän isommille 4-5-vuotiaille samaa hetki, että nyt on tämmöinen uusi lauletaan ja piirretään taidehetki, missä lapset pääsee laulujen avulla piirtämään erilaisia juttuja, että oikein mukava uusi ohjelma sekin. Tosiaan se on uutuus. Onko nyt on kolmas talvivekara, jos oikein muista. Oliko näin? Niin taisi olla, joo. Niin, onko noussut joku semmoinen erityinen suosikki nyt tähän mennessä näissä ohjelma-asioissa? No oikeastaan aika laidasta laitaa, jos ajattelee, että vesipeuhathan meillä on ollut joka kerta ja nytkin on ohjelmassa. Ja vähän on vaihtelevuutta, mutta talvivekarassa aika monesti on tämmöisiä ulkoilutapahtumia, että ne on ollut suosittuja, mutta myöskin sitten uimiset ja kirjastosuunnistukset, että aika tasaisesti käy ihmiset. Perjantaisin meillä on ollut sitten tämä Teatteri hevosenkenkään esitys ja sehän on aivan huikeaa niin kuin lastenteatteria. Espoosta tulee tämä ryhmä, niin se on ollut myöskin suosittu, että kaksi näytöstä on lähes loppuun myytyjä ollut, että se on myös suosittu. Nämä peuhauinnithan kestää tuonne, oliko näitä koko viikon vai torstaihin asti? Katsotaan, nyt täytyy ihan luntata, kun itsekään muista. Mutta kuitenkin. Joo, torstaihin asti kyllä, tiistaista torstaihin. Ja sen verran kurkkasin tuohon ohjelmaan, että tänään tiistaina museolla käynnistyy tämmöinen metka. Museomatka. Eli sehän kestää myös useamman päivän ajan. Joo, se on kaikkina muina päivinä paitsi lauantaina. Eli sunnuntainakin pääsee sinne, että ehdottomasti kannattaa mennä tutustumaan. Ja siellä on myöskin tämmöisiä tehtävärasteja. Ja samalla voi katsoa sitten museon näyttelyitä. Niina, onko mitä nyt vielä semmoista tässä vaiheessa loppuviikolle, jonka haluaisit kertoa tosiaan 29 eri osiota tai mikä oikein nimike on talvivekarassa. Kyllä.
No lasten leffojahan on tarjolla tuosta keskiviikkona ja torstaina, että siellä on kolmekin erilaista leffaa elokuvateatteri Maksimissa, että se on ollut myös suosittu juttu. Ja sitten vähän isommillekin tämmöinen monodisko Vatuuskilla keskiviikkoiltana. Ja täällä ohjelmassa lukee, että kello 17, mutta se on tunnilla aikaistettu, eli kello 16 alkaa ja 10 asti kestää, että sinne kannattaa mennä. No näillä mennään, ja sitten tosiaan ensi kesänä on Vekaravarkven tämmöinen juhlafestivaaliviikko, ja se on sitten noin perinteisesti niin kesäkuun ensimmäinen täysviikko, ja 25 vuotta tulee silloin täyteen. Kyllä, ja meillä on teemana ystävyys, eli oikein ihana juhlavuosi on tulossa, että paljon ohjelmaa, sitä tässä parasta aikaa nyt kasataan kesän ohjelmaa, että paljon on luvassa kivaa ja ehkä jotain vanhaakin.